Jes, onnistuu. Jes, onnistuu! Ei oo enää mitään hätää. Meidän tiedossa ensimmäinen kitkakelaa hinaus riipparille. Ja hyvin näyttää onnistuvan. Ja siinä ensimmäinen lasku. Ai ettäkö tuli nätisti! Oi oi! Mahtavaa! Onnistuu! Sillä elät. Ei kyllä se keli on, ei siellä. On siellä pientä, mutta ei se oo enää oikeaa. Ei.